Kyllä keli. Mä kyllä mä olisin JM V-logipakassa, miksi mä putkasin tota... Ja miksi ne on lattialla, mä en tiedä. Mutta tuota... Minä ajattelin nyt tehdä tämmösen pikaisen V-logautuksen. Kerran tässä minun huonettani samalla. Katsokaa nyt Simpsonit ylistetä. Siinä on... Vähän tässä huoneessa tuppia vaikka nyt sitä. Siellä on One Piece-lippu väärinpäin, mä en ymmärrä miksi. Mä saan se niin silleen hienosti tuo, että se näkyis. Tosi ei sillä ole niin väliä, kun mä kuitenkin muutan tästä jakkoon pois. Tai niin kuin joku ajan päästä. No, Mario. Mario ylisteitä ja... Näin. Mutta tosiaan, ollaan... Ajattelin voi kauttaa... Työharjoittelu päätty. Elikkä tota, mä olin 5 kuukautta tosiaan yhdessä IT-firmassa töissä, helpdeskillä. Ja nyt login pääjuttuja on nyt niinku sitten mun päivittyneestä taisteluasemasta. Siellä on video nyt renderissä ja skypeet ja muut päällä, mutta kuten näette, niin mä olen saanut vähän laajennettu mun näyttörepertuaari. Ja nyt vähän huonosti tuosta itse tavannuksella, kun että tossa on mun vanha ykkösnäyttö, eli TV-ruutu, 23-tuumainen Samsungin televisio. Ja tässä on mun uusi näyttö. Tää on 27-tuumainen Benkun LED-ruutu näyttö. Sain tosiaan tommosen työharjoittelusta, kun mä en saanut sieltä palkkaa. Niin ne sitten pomo ehdotti, että kuule, laitapas tota joku näyttö tai vastaava, että jos tarvitsee tietsikkaa, niin mä sitten ton lupasin tai sovin hänen kanssaan, että tehdään. Ja vertailun vuodoksi mennään tänne mun pimeäseen olkkariin, missä mun kämppiskin nukkuu, ettei näyttää tässä kasvatko, hyvä tietoa. Hyvä tietoa, että silloin se kasvatko. Ei voi, tässä siipata siellä varmaan. Mutta mä tuon tän nyt tähän. Niin tossa on mun vanha kakkosnäyttö. Tää oli kämppikseltä lainassa. Elikkä tommonen 4.3 kuvasuhden ruutu. Ihan hyvä, mutta tota... Kyllä aina uusi näyttö on. Sitten Trakoon. Mä olin siellä. Joo, mä olin siitä, siellä oli joku, siitä oli vaan viikko kaksi. Mä olin Dragonissa. Jotain sinne päin. Että hyvä nyt sitten, että Dragonin jälkimaininkiä. Mä voisin ihan näyttää, mitä mä ostin sieltä. Mä ostin sieltä. Joo, mä tiedän, mulla on kaksoisleuka. Ei tää olisi sitten huomauttaa, mä olisin vähän lihonut. En tiedä. Tätä Luigi tuli ostettu, oli 8 €. Mä kävin siellä sisällä, mulla ei ollut ranneketta, mutta me tehtiin pieni semmonen muilutusjekku mun tyttöystävän kanssa. Me vaihdettiin ranneketta niin, että mä pääsin käymään siellä ostoksilla. Näin duppinaattorit, olin liian burgeri puhuakseni. Vaikka istuin niinku vieressä vaan joku 50 minuuttia. Silent osa mä ois pitänyt ehkä käteellä, mutta ei voi mitään. Ehkä ensi kerralla. Sitten siellä oli tosiaan se Sangatsu-mangan pöytä, mistä sai 3 pokkaria 10. Niin mä ostin 20, mä ostin Kajikan yhtenä ja sit mä ostin Soul Eaterit 4-8, koska mulla puuttu ne. Mä menisin tosiaan, mä kerään Soul Eaterinkin Suomi julkaisin. No siellä on One Piecekin nyt on niinku, näkyy pari hyllyä. Noi Blue Exorcistit on mun tyttöystävältä lainassa. Tuo Blue Exorcist on mun oma. Ihan hyvä sarja, suosittelen tsekkaa. Mulla on sit vielä alemmilla hyllyillä vähän manga, mutta en mä nyt siitä sen enempää. Joku toinen kerta sitten huoneessa tuppii sitten, kun mä oon esimerkiksi muuttanutkin. Mulla tulee muuttua tossa vaan lähempänä vuoden vaihetta, niin... Mä en siitä tulee erikseen. Mutta ei mulla oikeastaan. Mulla ei ollut oikeastaan muuta. Paitsi, että Auramasterilla striimi tänään kello 18, eli siinä on nyt vähän alle 1,5 tuntia. Tuun olen mukana. Mä en tiedä, ehtiikö tää V-login nettiin ennen sitä striimiä. Toivottavasti ehtii, mä pitää renderöidä se. Ja. Joo, ei tässä oikeastaan muuta. Mä tuun tekee siitä, mä oon puhunut muutamassakin videoiden kommenteissa, että tulee lokakuussa Katsudokonissa vähän isompakin juttuja Facebookissa. Sinne kannattaa oikeasti käydä mua seuraamassa, niin pysyy jotenkin perässä mun jutuista, koska mä sinne yleensä päivitän niin kuin ensimmäisenä, jos tulee jotain. Niin kuin nytkin ei ollut perjantaina video, niin mä päivitin sen Facebookiin, niin sieltä niin näki mahdollisimman moni ja näin. Mutta suosittelen tosiaan, että käytte sieltä Facebookista katsoa. Mä Katsudokonista tein vielä erikseen videon, koska mulla on siihen liittyen aika paljonkin juttua. Ja... Joo, ei mulla muuta, mä en pitkitä tätä videoa enempää, joten meikäläinen oli JM ja se on morjensta.